Morjens. Erinäisten vaiheiden jälkeen päästiin tänään lähteä reissuun ja homma lähtee käyntiin tutusta Ilvesreitin maisemista. Se, että täällä on pari ekstra juttua polun mysteereitä, niin otetaan saman tien näytölle. Täällä on tämmöstä mahdottoman hienoa miten sen saisi näkyviin? Tämmöstä miinoitettu nauhaa täällä tienposkessa. Taitaa olla jonkun reserviläisen tai EVP-henkilöstö ylijäämävarastoon. Joku auto tuli vastaan, mutta tutuissa maisemissa tallustellaan tänäänkin näihin maisemiin. Käydään tekemään pieni päiväreissu ja katsotaan mitä polulta tulee vastaan. Ei uskota noita miinoitettu kilttejä ollenkaan. Joo, pienen sähältämisen jälkeen. Mutta päivä on lämmin ja puolipilvinen. Ehkä se kirkastuu tuosta. Käydään pieni reissu heittämässä. Tehdään vähän pöperöä mettässä. Nautitaan kesäistä luonnosta. Katsotaan, että kumpi iskee ensin, nälkä vai kaffehampaan kolotus. Kiva, kun oot mukana reissussa. Kohta lisää. Kyllähän näissä maisemissa kelpaa vaeltaa. Joka kerta yhtä hienon näköisiä. Ei vaan tullut kalavehkeet mukaan. No, ensi kerralla sitten. Jatketaanpa matkaa. Se mitä on tullut vuosien varrella opittua ylipäätään maastossa liikkumista ja patikoinnista, vaeltamisesta, reserviläistoiminnasta, mistä vaan niin oikeastaan missä tehdään jonkun verran ruumiillista hommaa ja kuljetaan matkoja, on vähän lämmin, ehkä jotain kannossakin. Niin juomisen tärkeys, kannattaa juoda ennen kuin tulee jano ja pitää ihan säännöllisesti ne
sukka- ja vesitauot, vaikka ei olisi erillistä tarvettakaan. Niin se auttaa niinku jaksamaan niitä pidempiäkin reissuja, että vauhti tappaa, ei matka. No tänään ei ole mikään pitkä matka tekeillä millään tavalla, mutta hyvä pitää rutiineista kiinni. Täällä matka jatkuu. Tuossa tommonen pieni ylämäki, alamäki vaihtelu ja vähän hikeä naamalta pois. Ei tarvitse pyyhkiä naamaa koko aika kun kuvaa. Tää on tätä ehkä kauneinta metsämaastoa, missä ainakin oma silmä ja sielu lepää. Liian kauan viitti pyöriä, ettei rupea huippaamaan, mutta kyllähän täällä sielu lepää, jos mielikin. Että mikäs tässä hyvä polku kävellä ja maittavat kahvit odottaa repussa ja eiköhän päästä sitten jossain kohtaa syömäänkin. Ja se, että reppu mitä kantaa selässä, niin jotenkin korostuu vaan se, että se pitää olla hyvin säädettävä ja hyvin säädetty. Et joskus törmää semmoiseen ilmiön, että hoputellaan ihmisiä, että tulee jo, että mitä sä nysväät sen repun kanssa, mutta nysvätkää ihmiset, nysvätkää. Jos reppu ei ole hyvin selässä, niin se matka katkeaa aika nopeasti. Tai sama, jos joku mieluummin jättäisi noin sukkatauot väliin ja juomisen vähemmälle, niin riittävästi nestettä, hyvät jalkineet ja kuivat sukat. Kylläpäs puhaltaa. No, ei se mitään. Kävin näissä maisemissa keväällä viimeksi. Vähän on maasto muuttunut, kun silloin oli käynyt moto hiljattain tuossa eessäpäin näkyvällä harjulla ja nyt se näyttää vähän toisen näköiseltä. Aika paljon avarampaa ja no, jäi sinne vielä puustoon, mutta ehkä mieluummin pitänyt mettää siellä. Se on ehkä mun kestoaihe. Jaha, niin puolukkaa, että puolukka rupeaa kohta poleen kypsymään. Mustikkahan on hyvän aikaa ollut kypsää, että lentokoneet lentelee ylitteet. Täällä on vaan joku hevosella kuljeskellut samaa reittejä, niin täällä on mutta kauramoottorin palamisjätteitä polulla, niin ei viitti usein kekoon tallailla, vaikka se nyt kuivaa onkin, mutta tänään jostain syystä hikivirtaa ja erityisen lämpöinen päivä aamusella ollutkaan. Että toki kun tuo aurinko tuolta tulee esille, niin se rupeaa kummasti lämmittämään. Ja sitten se myös tuntuu tällä polulla. Tässä on tällä puolella Heinisuota on yksi ampumarata.
Se on Hämeenlinnan reserviläisten reservialiupseerien ampumarata. Ja sitten on Rengon puolella on heti toinen ampumarata. Ja jotenkin silleen kodikas olo, kun kuuluu semmoista pyssynpauketta. Vaimeita tosi. Pienillä kalibereilla ampuvat, niin mutta kuuluu vähän niinku asiaa ja tähän mindsettiin, että sellaisia. Menee vähän jaaritteluksi, niin pistetään puhelin taskuun ja laittaa Mighty Finlandin podcasti vähäksi aikaa korvaan pyörimään. Siellä on palveluksesta eronnut kapteeni, ehkä Suomen tatuoidu upseeri jututettavana. Kiinnostaa kuulla, mitä kaikkea siellä kapteeni Nikola mahtaa olla sydämellä. Ja jos ei pidä tavaroistaan huoli, niin sitten joutuu tekemään ylimääräistä lenkkiä. Huomasin, että reisitaskussa soittanut selfie-keppi on sitten tippunut matkalle. No, katsotaan jonkun matkaa taaksepäin, jos se löytyy sitten. Ei tarvitsisi lähteä ostamaan uutta. Vähän niin sanotusti harmittaa. En mä nyt kauhean kaukaa sitä lähde hakemaan, mutta jonkun matkaa. Tuli semmoisen lähes puoli kilsaa takaisinpäin ja periaatteessa tuolta mä tulin, niin mä nyt jonkun matkaa vielä menen takaisinpäin, jos mä sen löytäisin. Kyllä silleen niinku pikkusen ärsyttää oma huolimattomuus. Just oliko eilen tein sitä varustevideoa, niin pohdin sitä, etten tykkää levitellä kamoja pitkiä poikia. Heti ollaan hukkaamassa omia romuja. Että. No, tästä opitaan taas. Toivottavasti. Se, että kun ei ole kiire mihinkään, niin ongelmahan ei ole silleen järin iso. Riittää kun kävelee vaan. Mutta se, että kuinka kauas sitä saa sitten kävellä, niin se on sitten toinen juttu. Mä pidin tämän polun pätkän tuolla päässä semmosen juomatauon ja puhelutauon. Se on varmaan siinä kohtaa tipahtanut. Mutta katsotaan, kun kävellään sinne saakka, että kohtahan tuo selviää. Tyhmä minä.
laittaa tämä pois ja keskittää etsimään. Mä oon nyt tullut reippaa sen pätkän, minkä olin kävellytkin, ja mikäs se täällä on? Kyllä. Siinähän se kadonnut lammas on. Hei! Kävi. Sana toteaa, että etsivä löytää. No niin. Sitten mennään tuosta Mehiläistä vähän kauemmas ja ruvetaan virittämään tätä paremmin kamoihin kiinni. Kyllä kannatti. Joo. Kadonneen selfie-kepin metsästys. Siinähän olisi hirveän hyvä otsikko tälle videolle. Laita kommenttia, mitä mieltä oot. Asiaan tietysti kuuluu sitä, kun se löytyi tuosta se selfie-tikku. Niin minähän ajattelin, että no nyt pidetään hyvät jorinat sitten periksi antamattomuudesta ja sitkeydestä ja minkä taakseen jättää sen takansa löytää tyyppisen juttu keskustelun ja rupesin ihmettämään, että miten se ei nyt asetu tähän selfie-kepin päätyyn tää puhelin sitten niin millään tavalla. Mitäs tää joustaa tälleen? Se on se, mikä pitää kameraa paikallaan. Sehän oli poikki. En tiedä mikä sen oli aiheuttanut, että oliko väärä säilytys reisitaskussa vai että sen halvalla sai aikanaan jostain ollut syynä siihen, että kävinpä hakemassa tarpeettomaksi käyneen kalikan pois maastosta. Ja tänne hashtag teet työtä, jolla on tarkoitustyyppinen ratkaisu. Että no, nyt on tehty ylimääräinen ketunlenkki omille jäljille. Että ei tää nyt hirveästi ärsytä, mutta sanotaan, että surkuhupaa saa turhautumista. Mutta hei, se oli vaan selfie-keppi. Okei, ne ilmaisia on. Jokainen euro kotiin päin on jokainen euro kotiin päin. Mutta tuli vähän liikettä. Sain oppitunnin itselleni varusteista huolen pitämisen suhteen. Ja onneksi ei ollut mikään sotavaltion pyssy tai muu vimpaan, että päästiin niin sanotusti aika vähällä. Muutama kilsa ylimääräistä, mutta tuleepahan liikettä. Liike on lääke moneen asiaan. Että mä ihmettelen, kun tää kamera on sanonut aika paljon akkua ja sitten kurkkasin niin hirveästi ohjelmien taustalla auki. Siitäkin taas pieni oppimiskokemus itsellä. Nyt lähdetään polulle, missä on vähän hyppimistä ja pomppimista. Pistään tää kolmijalka semmoisen paikkaan, ettei pääse tippumaan. Jatkamme harjoitusta. Nyt ruvettaisi olla niillä huudella, mistä jokunen hetki takaperi käännyttiin takaisin etsimään tippunutta omaisuutta. Tämmönen ylimääräinen keikka tähän tuli. Tämähän on mahdottoman nättiä. Tänne luonnonmuovama harju täällä. Ennenkin varmaan fiilistellyt videolla tätä. Mutta tämmöistä harjuuhan menisi
vaikka näkymättömiin saakka. Että ja on tällaista vähän estettä ylitettävänä, eli on kaatunut puupolulle, ja kun en ole maanomistaja, niin en rupea myöskään kaivaa sahaa tuolta repusta, että poistaisin tuon tosta tieltä. Joo. Alun perin oli tarkoitus se harjulla ottaa joku kiva paikka ja tehdä safkat ja kaffet tässä. Mutta mä jatkan tästä tutulle laavulle ja duunailen lounasta siellä. Tässä on tienylitys ja hakkua oikea reuna ja tässä on vesakoitunut aika vahvasti. Ja sitten luonnonsuojelualuetta pieni pätkä. Sitten ruvetaan olekin jo Heinisuon laavulla. Että sieltä sitten lisää tarinaa. Täällä ollaan ruoanlaittopuuhissa. Tässä on ihan perhepatikkaretkellä, niin en kuvannut tähän laavulle saapumista. Ja nyt on sitten ihan keskenäni tässä. Ihaltavasti kyllä patikoitsijat sammutti nuotion täydet pisteet siitä heille, että liian usein näkee sen, että jätetään vähän savumaan ja vähän kytemään ja hienosti toimittu. Ruoka tuossa tekeytyy ja vähän lisää kahvivettä keittelen ja vähän kuivalen puseroa ja pidän niin sanotun sukkatauon samalla. Ja kohta syödään ja tänään ruokana tämmöstä jotain realia. En tiedä. Pullerpork med ris. Vedettyä porsasta riisinkerran. Nyhtöpossu. Ei mitään. Josta kohta kuvailisi pikkusen lisää tätä katastrofikeittiötä. Että nyt siellä on trangia tulilla, että kohta lisää. Minä rupean syömään. Jahas. Ruuat on syöty ja kahvit on juotu ja nuotio ei käryä ja roskat on kerätty pois. Ja sitten vaan takaisin polulle. Matka jatkuu. Täällä olisi kyllä viihtynyt pidempäänkin ja olisin tuossa voinut vaikka pienet päiväunet ottaa, mutta nyt ei malta millään. Polku kutsuu. Että sitä tuossa syödessä mietin, että joskus on ihan kiva, että joku teistä katsojista huikkaisi itsensä mukaan, että hei, jos olet lähdössä silloin tällöin tuolla, niin pääseekö völjyyn? Niin totta kai pääsee. Katsotaan vaan aika ja paikka ja polku, niin mitäs, mennään yhdessä. Ihan yksinkin tykkään vaeltaa täällä näin ja hiippailla, mutta niin kuin aika monella videolla, niin no, muutama vakitoinen patikkakaveri ollut mukana reissussa ja saa olla vastakin, että kivampi vaihtaa ajatuksia. Ehkä tulee vähemmän kuvattua, mutta eikä mulla joka kerta edes ole kuvausvekottimia mukana, että tai mitään ajatustakaan kuvata niin kuin retkeilyvideoon.
Kato kun sanat häipy mielestä. Jotain mun piti vielä höpöttää, mutta tänään pistää luurin pois ja keskittyy olennaiseen eli patikoimiseen. Mutta makeet on maisemat. Joku hiippari vaan pilaa maisemaa. Yes. Ei siinä. Mä jatkan talsimista ja hyvällä fiiliksellä ja hyvässä kelissä. Niin mikäpä siinä. Sitten vaan eteenpäin. Jaha, ja viimeinen etappi tästä pääsisi vähän helpommalla lyhkyisemmän reitin tonne Suvipieliselle, missä mun auto on. Mutta sitten toisaalta haluttaa kävellä kyllä tuon suon poikki, eikä sieltä sitten pari kilsaa enää autolla sitäkään kautta. Että saavutaan tälle osuudelle tätä Heinisuon kiertoa, missä on vähän enemmän turistia liikkeellä. Mutta ei kai siinä. Polulle vaan. Vähän on heikkoa happea, ei ole päässyt nää puut. Vähän luulen, että ihan pelkällä kävelemisellä näitä ei kyllä aina saa, mutta ei sitä voi tietää, jos sitä meikäläisenkin räksähtääpi poikki. Mutta mennäänpäs mokomaan suon yli, että heilahtaa. Muutama viikko sitten oltiin kaverin kanssa Torronsuolla ja siellä tuli näitä pitkoksia käveltyä melkoisen paljon. Siitä on videokin tehtynä, että se on ihan kiva kohde, mutta siinäkin on omat juttuunsa, niin kuin varmaan kaikissa kohteissa. Se mikä tässä on kiva, on tämmöinen vilvoittava tuuli. Tulee tähän ehkä se humisee vähän tuossa mikrofonissa, mutta eipä anneta se häiritä, kun en ole saanut vielä hankittua semmoista karvatöttörö-mikrofonia. Tässä voisi joskus pysähtyä syömään tai kahvittelemaan. Mutta nyt ei ole sen aika.
Komeeta on maisema. Se mikä täällä on ehkä näkyvimpiä eroja tällä suolla on se, että verrattuna Torronsuohon on se, että vaikka matkaa ei ehkä kilometreissä ole ihan hirveästi eroa, eikä maastossa muutenkaan, mutta täällä ei näy hillaa eikä täällä näy karpaloa. No, tossa just on sitten muutama karpalo, kun pääsin haukkumaan sitä, että ei oo. Sitten varmaan seuraava nären takaa löytyy sitten hillaa. Mutta ei samassa mittakaavassa kuin tuolla Torronsuolla. Että se nyt pitää tässä huomioida, jos haluaa lähteä hillasoita ja karpalosoita etsimään. Niin niitä ei täältä ihan liiemmälti löydy. Toki voi olla jossain toisen puolen suota, vaikka tuolla takana tai tuolla metsän kupeessa. Tässä niitä ei näy. Nyt joku tietysti nokkelana heti sanoo, että tossa kohtaa ruutua näkyy. Että no, mä en näe. Tällä kertaa jätetään toi Mettäsaaraken väli. Se on myös semmonen ihan jeppis paikka tarvittaessa taukoilla. Keväällä kun käytiin siinä, niin tuuli vallan vietävästi. Melkein koko siellä kuvattu videopätkä jäi käyttämättä tolkuttoman huminan takia. Että siinä menee semmoiset pitkukset siihen suuntaan. Kohtaan nämä pitkukset tuossa lakkaakin ja lähdetään kiipeilemään tonne Harjuun Mäennyppylälle ja sieltä sitten kiertää suon reunuksia pitkin samalle tielle, mihin äsken tieura olisi johtanut lähempää tai lyhyempää reittiä tuonne Suvipielistä kohti. Että tällä kertaa ei ole tullut yhtään sisiliskoa vastaan, että Torronsuolla nyt menee siellä koko aika jalkoihin ja alle, mutta täällä ei ole tarttunut pelkää niitä häirittävänsä se enempää. Että ei mitään. Mä rupean laittamaan luuria taskuun ja valmistautumaan nelivetoon tonne mäen päälle. Se toki näyttää kameraruudulta paljon vaativammalta nousulta, mitä se niin kuin oikeesti on. Napataanpa siitäkin nyt sitten pieni pätkä. Tosta lähtis polku mäenharjaa kiertäen tuonne ylös ja Katiskoskelle päin ja tosta lähdetään nousemaan tonne mäen päälle ja sieltä polulle. Siinä on Heinisuon kierron opastaulu. Tässä se on vain 2,5 kilsaa, mutta kun kiertää tuolta vähän kauempaa ja täältä näin ja tuolta noin, niin sitten sieltä tulee vähän enemmän kilsoja. Tää on tämmönen tienvarsi P-paikka. Se on jonkun auto. En ota sitä enempää kuvaa. Ja tuolta
pääsee polkuun myöten tai tietä pitkin Suvipieliselle. Siellä mun vankkurit odottaa. Joo. Rupesi olla lierihattu sen verran litimärkä, että piti ottaa toi kaulahuivi päähineeksi. Tämmönen huivi on ihan älyttömän kätevä. Olen sitä muutamassa kertausharjoituksessa pitänyt itse asiassa kypärän alla. Se on ihan kiva vekotin siellä, jos ei semmoista kypärämyssyä ole. Pysyy lippis kuivana ja lämmittää sitten ihan toisella tavalla. Nää kuivuu ihan älyttömän nopeasti tällaista. Tuollainen flaneli kuivia olevan vihreän sopii sävy. Reissu rupeaa lähestyä päätöstään kohtapuoleen ja ei ole mitään semmoisia erityisiä kilometritavoitteita. Sitten jokunen tunti reissua lähimettiköissä ja soilla, niin se oli tarkoituksena ja se saavutettiin. Siinä olisi viitat Suvipieliselle, Katiskoskelle, Ahvenistolla, mutta Suvipielinen tulee nyt kohta tuossa vastaan. Että aika paljon merkkaamattomia polkuja ja semmosia metsästäjien ja ulkoilijoiden omia reittejä tällä kulkee. Ihan mielenkiintoista olisi lähteä niitä selvittelemään. Mikä menee minnekin ja mistä ne tulee. Tää on tänne vähän tympeen puolinen hiekkatie tässä ennen viimeistä mettätaivalta. Tai semmoinen soisen hakkua oikein reuna. Mutta että täällä näkyy vielä virsireitin merkkaukset, että helppoa maastoa, jos haluaa lähteä vaeltelemaan tänne. Se voi olla, että sauna tänään maistuu. Sinne mä en ota kameraa mukaan. Hei, mä otan viimeisen, en spurttia, mutta viimeisen etapin tosta ja sitten autolle tullessa loppulatinat siihen asti. Tää oli kiva reissu. Kiva, kun olit mukana. Täällä on Suvipielisellä joku tapahtuma. Mä pistän kameran pois ja jatketaan seuraavalla videolla.